Morjesta vaan ja tervetuloa Raivo Jarnon testikeittiöön. Tänään meillä on tämmönen vähän erikoisempi, hauskempi testi kyseessä ja olisi tarkoitus vertailla vähän erilaisia kypsennysmetodeja liittyen erääseen tuotteeseen. Ja tämä kyseinen tuote on varmaan kaikille tuttu tämmönen pakaste Billy's pannupizza, joka yleensä leikataan kulma nurkasta auki ja pari minuuttia mikrossa ja sitten sen jälkeen sieltä tulee sellainen pizza, mikä on keskeltä vielä vähän haalea ja reunoilta semmoista 1000-asteista sulanutta juustoa. Ja mä en ole itse oikein koskaan digannut siitä. Ja mun henkilökohtainen suosikki löytyy sitten vähän erilaisella kypsennysmetodilla. Eli mulla on tässä nyt 4 erilaista Billy's pizzaa kypsennysmetodia tänään tarjolla. Eli ensimmäinen referenssi, joka tehdään, on tietysti ihan tää perinteinen just tää mikrohommeli. Sitten täällä on mun vieressä tossa niin, mun itse henkilökohtainen vaihtoehto eli Airfryeri. Eli siellä siitä tulee semmonen tasainen kiva rapsakka. Ja se on mun henkilökohtainen suosikki. Ja otetaan siihen sitten vielä lisäksi pari villikorttivaihtoehtoa. Eli semmosia emergency juttuja. Eli mulla on täällä myös sit kolmantena vaihtoehtona on ihan perus leivänpaahdin. Laitetaan leivänpahdin tolle kyljelle ja katsotaan, saadaanko me leivänpahdin rikki vai mitä siitä seuraa. Ja sitten on vielä tämmönen 4. legendaarinen villikortti, eli tiskikone. Kyllä villys sinne kuumaan kylpyyn ja katsotaan millainen siitä tulee. Eli lähdetään vähän kurkkaa, mimmosta tämä näiden kypsennysvalmistelu, miltä se näyttää. Raivo Jarnon Billy's pizzan paistotestin aika. Keittiössä mikropiippa ja airfryerraika. Kokkaillaan nyt myöskin leivän paatimella, mutta miten Billy's kypsyy astian pesukoneella. Laila, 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 No niin, eli totuuden hetki tulee sitten vielä näistä, eli otetaan pikku maistelut näistä sitten vielä ja mä leikkailen näitä tässä vähän palasiksi ja helpompi maistella sitten ja tosiaan niin käydään nyt nämä koostumukset vielä läpi, niin tästä mikrosta tuli tämmönen perinteinen rasva, todella kuuma, rasva on vähän kärtsännyt ja tommonen niinku, että se juuston rasva on tullut sit ulos. Tämmönen vähän sogi. Tää ei oo se mun lemppari koskaan ollut. Otetaan maistiainen nyt tästä. On kuumaa. On semmonen vähän sogi. En oikein. Ei, toi ei vaan ole se niin mun lemppari juttu. Se on sellainen pehmeä, tulikuuma pehmeä ja sitten se rasva ja reunat se on vähän jotenkin jo kopsattunut. Sitten tulee Airfryer-versio. Koostumus pysynyt tasaisena. Pohja just semmonen kiva. Vähän rapsakka. Ei mikään kopottunut kuiva käntty. Et jos niinku mikroversiolle mä annan arvosanaksi sille ehkä niinku 1/5, niin kyllä tää on niinku 4/5. Ehdottomasti. Tää on niinku jo semmonen, että tän syö mielellään näin. Very nice. Sitten testataan tää leivänpahtimessa ollut versio, eli tää on vähän samantyyppinen kuin toi fryeri. Mutta tää on ehkä vähän paikallisesti vähän enemmän kärtsännyt, niin joo. On hyvä. Ihan syötävä. Tää pohjan palaminen ei sinänsä haittaa makukokemusta, mutta tää pohja on ehkä vähän liian rapea jo. Kyllä mä sanoin, että tää on niinku 2/5, että kyllä mä syön melkein ennemmin leivänpahtimessa tehnyt kuin mikros tehnyt, mutta toki toi leivänpahtimen kanssa kikkailu on vähän haasteellista.
jos mä olisin pitänyt näitä minuutin vähemmän paahtimessa, niin taas voinut olla vielä niin kuin arvosana. Jopa arvosana verran parempi. Sitten viimeinen meidän tiskikoneen versio. Tää on tosiaan aika viileä, hyvin viileä. Ei kylmä ole mistään kohtaa, ei ole jäässä. Mä toivon, että mulla ei ollut mitään tiskiainejäämiä tuolla koneessa, niin no siis itse asiassa niin tää niinku koostumus on yllättävän hyvä. Tää maistuu siltä, kun Billysman pizza olisi sulanut ja taisi ollut ehkä joku niinku puoli minuuttia mikros. Koostumus on itse asiassa tosi hyvä, mutta se, että on kylmää, niin se on ehkä vähän turn offi. Mitä nyt vähän vielä vertailla. Tässä mikroversiossa vaan toi kinkku, niin siinä maistuu pahalta. Se palaa ja sitten kinkusta tulee se rasvan maku. Maun puolesta tää tiskikoneessa tehty on parempi. Jos tää olisi lämpimämpi, niin kyllä mä laittaisin tän. Eli mun olisi pitänyt tehdä joku isompi ohjelma. Ja itse asiassa vaikka tää paperi on ihan tämmönen soki, niin tää pizza itsessään, niin tää pohja ei ole mitenkään märkä. Mikä on aika erikoinen. Kyllä mä melkein sanoisin, että Airfryer vie voiton. 4/5. Kakkosia leiväpahdin. Kyllä mä annan leivänpahtimella 3/5. Tiskikone sais 2/5, jos tää olisi lämpimämpi. Ehdottomasti niin kuin korkeampi lämpötila, niin kyllä tää olisi siinä niin kuin jopa 3 pintaa, mutta 2/5 ihan solid. Maku hyvä. Ei oo soki. Tämmönen kumminkin ihan perushyvä. Vähän olisi lämpimämpi. Eli kokeillaan joskus kuumemmalla ohjelmalla vielä sit uudestaan erikseen. Ja sitten tää mikrostetty. Ei jatko. Sinne lensi seinään. Se ei ole hyvä. Se saa se 1/5. Mutta eli joo, jos joskus on niin, että ei ole mikroa käytettävissä tai haluatte syödä ton Billysin paremmin, niin ehdoton suositus leivänpaahtimelle. Tietysti joku perusuuni voisi kans toimia. Miksei pannullakin. Tehdään joskus joku full revikka niistä kaikista, mutta tosiaan jos ette vielä omista airfryeria, niin ehdoton suositus sille. Ja siinä aikana, kun teillä ei ole sitä, niin laittakaa se tiskikoneeseen. Semmosta se kouluu tällä kertaa. Minä olen Raivo Jarno. Tämä on minun hullu keittiöni ja keksitään ensi kerralla jotain muuta. Se on moi moi!